Tässä sitten on Stacked Turtle ukulele. 3D:na erityisesti tämän ukuleleen muodot tulee hyvin esiin. Tosi sympaattinen soiti ja koko ajan tulee hauskaa ideoita, kun rupeaa rämpyttelemään. Vireestä en ole ihan varma. YouTubessa on hyvä viritysmittari-video. Sillä mä olen täällä virittänyt tämä ja melko hyvin pysyy vireessä. Uudet kielet tietenkin pitää ajaa sisään. Teen sitten vähän myöhemmin pitemmän soittovideon. Tänään on ollut sen verran huono sää ulkona, että ei pystynyt ihan vapaasti kokeilla eri valastusolosuhteissa. Joten päädyin tekemään pelkästään sisällä tämän videon.